kärsimys näkyy ihmisten kohtuuttomuutena ja epäoikeudenmukaisuutena. Tämä on kulkue kaupungin läpi, missä käydään askel askeleelta ne tapahtumat, jotka johtaa sitten siihen ristiinnaulitsemiseen. Tänä vuonna tehdään yhtä maailman tunnetuimmista tarinoista. Jeesus Nasaretilaisten viimeisiä hetkiä kuvataan pääsiäisnäytelmässä Kärsimystie 2024. Se on mielenkiintoinen näkökulma nyt tässä maailman tilanteessa tutkailla tätäkin tarinaa ja sitä, mitä me tuolla kadulla nyt esitetään. Katsoja ei ole pelkästään katsomossa istuva ihminen, joka seuraa jotenkin ulkopuolelta, vaan oikeastaan tulee tarinaan sisään tulemalla paikan päälle katsomaan. Tästä löytää varmasti jokainen katsoja, vaikka minkälaisia asioita ja ajatuksia itselleen. Minusta on tosi hienoa ohjaajana tehdä tällaista totuudenmukaista teosta, jossa puvustukset ja lavastukset antaa yleisölle sellaisen elokuvallisen vaikutelman näistä tapahtumista.